No niin, hei ja morjesta vaan kaikille, meikäsin myös Skoopia. Tänään me katsotaan nytten yksi pieni traileri, mitä Ripperi YT on tehnyt. Haluatko vähän kertoa nytte vai katsotaanko eka traileri ja sit mä kyselen sulta vähän siitä. Tehdään sille, että otetaan eka se traileri ja otetaan sitten vähän tarkemmin sisältöä läpi. Okei, no mä painan sitten tästä näin ja katsotaan mitä toi sisältää. Laitetaan toi video pyörimään YT nyt. Toivottavasti äänet eivät ole liian korkealla. Okei. Ripperi Aare jahti joka perjantai. Vesavaisen chesti. Matkalla on vaaroja. Mitä vaarojakähän sieltä löytyy? Aa, no niin, tollasia vaaroja. Mutta kuka vain voi voittaa. Okei. Tuo hyvä tähän emoteon pistettiin vielä. Vain tilaamalla kanavan Ripperi YouTubesta voit osallistua. No niin, ja tossa on kanava ja somet. Okei, tällainen traileri. Tää oli kyllä tosi hauska oikeesti. Kerro vähän lisää, miten tähän niinku, pääsee mukaan. Ja tällainen, kerro ihan vapaasti. Joo, eli nyt ensinnäkin me ollaan tällä hetkellä seisotaan juurikin ensimmäisen mapin sisällä, mistä tulee lähtemään tää aarejahti sitten perjantaina. Ja meillä on tosiaan joka viikko meillä on eri mappi, erilainen, voi olla helpompi, joskus on vähän vaikeampi. Nyt on kyse, sen verran voi paljastaa, että tuolla löytyy semmoinen labyrintti, minne on piilotettu kultainen Fortnite-kolikko. Ja seinistä löytyy näitä, mikä täälläkin on laitettu, tämä spray, tämmöisiä kuvia. Eli sen, joka ensimmäisenä löytää ja ottaa itsestänsä kuvan sen luona, ja laittaa mulle somessa sitten Instan diressä tai muualla, niin sille tulee 1000 V-bucksia ilmaiseksi. Kyllä, no toi on kyllä oikeasti kuulostaa tosi hyvältä, ei niinku mitään. 1000 V-bucksia kyllä, sillä pystyy ostamaan ihan Battle Passia. Tuo on vähän niinku periaatteessa Battle Pass giveaway tai 1000 V-bucksia. Sä voit itse oikeasti päättää, mitä sä teet sillä, mutta kumminkin se on niinku 10€ arvoinen, että se on todella iso ja tälleen näin. Kuulostaa erittäin helpolta. Ja tosiaan joka viikko järjestää tämmönen, se tulee olemaan joka viikko perjantaina aina, mutta aikaa ei paljasta etukäteen. Ja sen takia justiinsa pitää käydä tuo kanava tilaamassa, eli tehdään silleen, että stream kun alkaa, on 1,5 tuntia aikaa tulla kattelemaan ja sitten 1,5 tunnin jälkeen julkaistaan sen viikon Creative Mapin koodi ja sitten voi lähteä metsästämään aarretta ja sillä mennään eteenpäin sitten. Okei, eli kannattaa olla sitten näköjään toi Ripperin some hallussa ja myös sitten puhelimen kameran hallussa, että sä nopeasti kuva ja lähetät sit Ripperille, ettei kukaan kaveri kai ehkä kerkeä nappaa sitä tällä näin. Mut kumminkin eiköhän se ollut siinä vai? Oliko vielä muuta? Ja semmonen juttu tehdään vielä, koska kaikki tietää, että Skoopi on ihan numero ykkönen ja te kaikki, jotka katsotte näitä Skoopin videoita, arvostan suuresti ja Skoopia arvostan suuresti, niin tehdään semmonen vielä, että kaikki te, jotka tykkäätte tästä videosta, teidän kesken arvotaan vielä 1000 V-bucksia, pistetään se jakoon myös. Eli nyt pistäkää se tykkäys tälle videolle ja olette mukaan ylimääräisen 1000 V-bucksin giveawaysa. No niin, eli mä pääsen sitä arpomaan jonkun teistä tykkäjistä tuolla kommenteissa. Tai miten itse päätänkään, se näkyy siellä kommenttikentässä. Ja tälleen näin. Mut joo, muistakaa ajattomasti pistää peukku tälle videolle ja käykää tsekkaamassa siis Ripperin kanava. Tää on oikeesti tosi hauskaa ja tällaista on tämmönen niinku customi peli, tämmönen labyrintti, tämmönen aarejahti. Mä tykkään ihan sika paljon aarejahdeista, lapsuudessa tykkäsin ja olin oikeesti tosi hyvä niissä. Mut kumminkin, olkaa aktiivisia ja käykää tsekkaamassa kanava ja Tää varmaan oli tässä näin, eiks niin? Näin oli. Tänne nähdään. Kyllä, ja hei muistakaa käyttää meikä support creator koodi. Ei meillä mitään moi. Ei meillä mitään muuta ollut tässä näin siis piti sanoa. Mut joo, eiköhän sitä kertaa sitten. Moikka! Let's go!